Kiitos! Tää tuntuu helpolta, jos niin kuin ois tunnettu aina. Sä voisit täyttää sen. Oot mun puuttuva palanen. Mun puuttuva palanen. Hän katselee ja kuuntelee niin hiljaa. Hän raapustaa taas salarunojaan. Mä tuijotan vaan, kun hän kirjoittaa. Kun se tyttö teki sen täydellisen. Sivussa pelkkään jäin, kun se veti yllättäen täydellisen. Aina kunti sun lautaa. Silmiäni uskoen, kun se tyttö teki sen täydellisen. Ai mikä fiilis? Mikä fiilis? Tää oli aivan mahtava. Aivan mahtava. Vähän tämmönen niinku, että se olisi erilainen tää lava ja... Niitä vähän kaikuu kyllä. Kaikki kädet ilmaan. Joo, mennään vaan. Ai. Taputetaan näin. Olkaa valmiina ottamaan kiinni, jos me Taputetaan tiputaan. kaikki kädet yhteen. Ilmaan, kaikki kädet ilmaan, kaikki kädet ilmaan. Tästä tapahtumasta tehdään musiikkivideo, joka näkyy Yle TV 2. 9. marraskuuta Yle TV 2. Tästä tehdään myös juttu alueuutisiin tänä iltana. No niin. Vielä yksi, sit pääsette.